Another day on planet Earth. Joten mitä sä tekisikään, kun nostaisi kortin? Auringonvalon sopivasti täältä tulee Moonlight, Travel, Romance and Potential. Ja toi Travel tarvii ihan semmoista konkreettista liikettä, jotta voi, jotta muistaa, jotta niinku, että ai niin, tää kaikki on sitä liikettä. Ai niin, mä oon tässä liikkeessä, mä oon tätä liikettä. Ettei täysin jämähdä siihen, niihin kuvioihin. Rakennettuihin, suljettuihin kuvioihin, vaan niinku... Tää on kyllä tosi selkeä, että ei oo tyyliin muuta kuin kuun valo. Et ei tarvi muuta, ei oo muuta. Sitten toi romance. Voiko olla romanssissa itsensä kanssa? Eli elämän kanssa. Koska se, mitä ei voi etsiä muuta kuin itseään, tai lopulta etsii, jos näyttää etsivän jotain, niin heijastusta itsestään, eli etsii niin kuin itseään, etsii just sitä, mitä on ja sitä, se mikä niin kuin mitä on jo, mitä jo kantaa, mitä jo nyt kantaa. Ja koska tää on oikeesti avointa, liikkuvaa tilaa, niin myös ne potentiaalit on siellä olemassa. Ei vaan sillä mielen tai suljetun ymmärryksen tasolla. Mutta miksi muuten tulisi joku idea? Miksi muuten tulisi joku ajatus, että tämmönen on mahdollista, tai niin kuin, miksi se herättäisi innostusta, jos ei se olisi itse sitä elämää, jos ei se olisi itse sitä ilmentymää. Ja ilman, että se niin kuin, tarvii tulla konkreettiselle tasolle, niin se on sitä elämää, se on sitä niin kuin jotain niin wow, ja se, potentiaalia. Täällä on niinku... Wow. Joten tästä vähän juurtunutta, tietävää flow feminiinistä kuun valoa kaikille.